Veli Haritas, hei. Tällä videolla mä tuun kertomaan teille maailman parhaimmasta lahjasta, minkä sä voit vastaanottaa tänä jouluna. Joulu tekee taas tuloa ja se tarkoittaa sitä, että me päästään viettää aikaa meidän läheistemme kanssa, syömään hyvää ruokaa ja antamaan toinen toisillemme lahjoja. Mun mieleeni muistuu se, kun mä olin lapsi, miten mä monesti odotin innolla joulun tuloa. Mä mietin ja jännitin sitä, että minkälaisia lahjoja mä tuun saamaan. Onkohan ne hyviä lahjoja ja sellaisia, mitä mä oon toivonut. No, sellaisiahan ne monesti oli. Mutta noin 10 vuotta sitten mä sain sellaisen lahjan, joka oli lahjoista parhain. Kaikki lahjat, mitä mä olin sitä ennen elämäni aikana saanut, oli kyllä hyviä lahjoja, mutta ne kalpeni totaalisesti tämän maailman parhaimman lahjan rinnalla. Raamattu sanoo Luukkaan evankeliumin 2. luvussa näin. Minä ilmoitan teille hyvän sanoman suuresta ilosta, joka on tuleva kaikelle kansalle. Teille on tänään Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra. Ystävät, tämän parempaa lahjaa ei voi saada. Jumala lähetti oman poikansa Jeesuksen Kristuksen alas maailmaan pelastamaan koko ihmiskunnan sen synneistä. Jeesus antoi oman henkensä sovittaessaan syntimme Golgatan ristillä. Mutta kuollessaan Jeesus ei jäänyt hautaan, vaan hän nousi ylös kuolleista. Ja samalla tavalla myös me eräänä päivänä tullaan nousemaan ylös kaikkivaltiaan pyhän ja oikeudenmukaisen Jumalan eteen. Ja jos sä oot maanpäällisen elämäs aikana asettanut sun uskosi ja luottamuksesi Kristukseen, niin tuona päivänä sun ei tarvi kohdata Jumalaa syyllisenä syntisenä, joka joutuu kadotukseen, vaan armahdettuna Kristuksen sovitustyön tähden, ja pääset hänen yhteyteensä ikiajoiksi. Kun mä otin vastaan tämän pelastuksen lahjan, niin mä sain mun syntini anteeksi, uuden elämän, ja mä tiedän olevani matkalla kohti taivaan kotia Jumalan luo, jossa mä saan olla hänen kanssaan ikuisesti. Tämä sama pelastuksen lahja on tänään tarjolla myös teille kaikille. Niin kuin tuossa Raamatun jakeessa sanottiin, se on kaikelle kansalle. Mutta kysymys kuuluu, vastaanotatko sen? Siunattua joulua kaikille.